Joo. Miten saa tätä asetta? En saa. Saan pistolle. Mä oon paljon täällä haulikon ammoa. 29 vajittiin. Shit. Enää, ne kai tulee tähän. Joo, mun päällä. Tos. Miksi sitä anglista sä näet mut, lilveli? Joo. Ei. Ai, se tiimetti kuoli. Saimme tosta tappua ees. Sain. Vielä tulee lisää. Joo. Mun seinällä. Täytäis katolla. Heitä piki. Eiku, onks liitellä se piki? Heitä mini. Okei. Thanks. Varo. Sorry. No, nolla ping. Sai seinän. Joo, ky. Missä? Asut siinä. Oi, perse. Ota mini. Varo. Tähän saattaa tulla vihollinen. Onks sulla mini? Holy shit. Et pysty. Tuu tänne vaan. Joo. Ammutaanko toi? 30. Kräkki. Seinä. Jäi. Uusi tiimi. Joo. Mä pääsen. Ei faittaa. Olisiko tää yksi ei mennä tässä mun päältä pois? Siis siinä on vielä yksi. Mä voisin ottaa sun kortin tosta. Boksaan tähän. Mennään vähän keskemmälle. Mennään tää kiveen. Joo. Tähän näin. Mennään farmaan. No niin, nyt tähän. Sivulle. I'm mid div cop. Yeah, I'll be right back. What? No, he dropped me. He's so annoying, bro. Yeah, but I gotta go, bro. Noni. Tos.
Toi äijä. 30 vaan. Tossa. Joo. Joo. Okei. Tämä ei mennä ovi, ei mennä omille. Edittaa. Joo. Päästä mulla. Missä oot? Joo, mä tuun. Mulla on Jukka. Ei saa haittaa. Joo, mä voi ottaa Juka. Ihan sama. Tässä meidän vieressä on yksi boksi. Mä en tiedä, onko tää soolo. Enää, jos tää on soolo, me rypälöidään tää. Kato tästä. Edittaa. Eikö siinä duo? Holy shit, mä sellaan. Mä ajattelin, että siinä oli soolo. Joo, Veno. Joo, me omalla. Jukkaa mä tuun sitten. Mä tuun sulla. Enää. Joo. Varo, kengillä tulee siitä. Joo. Joo. Mä tuun maalle. Joo, mä oon tässä. Pullo tonne. Joo. Me vaan. Joo, mä oon sun päällä. Mä oon sun boksis. Joo. Tohon ihan varmasti tulee kohta joku on valmi. Miksi toi ikkuna on noin pieni? 19, tuossa olisi Vinu. Joo. Mä oon boksissa vahingossa. Mä oon tässä. Oot sä hyvissä? Ota noin. Ota kanto. Joo. Nice. Perfekti. Tähän ei vaan. Miksi mua rennitää? Jäi yksi haitti. Varo. Eno. Ei, älä. Mun seinällä. Jäi! Varo! Ei jäänytkään. Roksista. Mä saan niitä. Joo, mä en pysty tähän, kun mulla on jotain tiimataan. Mä vastaan tiimataan. Holy shit. Toi sun niin. Se mun vanha duo on Divari 4. Se roksäijä. No se oli joku top 100 tai jotain. Maveni. No siinä oli joku random negro. Barkulla. Tämä ainakin mä. Joo, mä tiedän, että sut fullis. Oot sä hyvis? Täs. Mun päällä.
on 0 pingi. Jäi. En mä pysty. Mä pysty. Ota Finu. No, okei. No, shit. Mennä. No mennä. Pitää mennä. Joo. Mennä vaan. Annetaan, että ei olla. Vartas tos päällä on sit vihui. Joo, varsoa, mutta... Lammo. Toihan toi höi vielä. Mulla tähän vaan boksi. Mä voidaan ränniä niitä. Oh my days! Mä en pääse tän sisään! Varo! No ei vissi enää. Mitä? Room service. Tuliks ruokaa? Room service. Ampa sen ruokaa, holy! Room service. Tuu tällä puolella. There is your dinner, sir. Okei, mä sain tän ruokaa. Kiitos paljon. Voitte viedä tän samalla. Tän mukin. Okei, et vissi. Sen ruokaa. Mulla on tässä kalaa, paistettu kalaa, vähän kanaa, lohkoperunoita ja vähän vihanneksi. Kaikki on paistettu jollain pannulla. Ihan piik. Mennäänkö kova viivaa pitkin? Vasta sit kun se tulee meidän perästä. Se toi alue. About. Ei niin. Ja sä buillat eteen. Joo, ja siis shokata. Joo. Onko se vielä ziplinäkin? On, joo. Joo, noniin. Shoka. Shokasit mut stormi. Joo, mä tuun. Vähän materiaalia. Ja kuotitko sä sen mun Juka? Okei. Mä voin... Joo, mä vedin sitä. Pidä vaan se. Onko sulla 2 Jukkaa? Mä voidaan vaan tarppaa metallista. Ihan yksi ope. Miten tää vihu hengittää? No niin, tarppa. Joo, tuu vaan anna. Okei. Vähän stormista. Maa-alueella. Et sä pääst mulla. Mä en tiedä missä oot. No. Tuu mäkin sinne.
Joo. Moro! Mitä? Mitä? Niin kun te ootte niin humoja! Pelaa vasta Stormi. Ota stringeri jos haluat. Mitä? Käytä vaan Jukka. Sä oot alueella kai. Oot. Pitäis olla. Oot. Onko se lähtee heti? Shokava. Noin. Sulla on venelishokki. Ja hemmo hyvin raksaa builo. Moldova. Eikö hiilaa siis? Hiilava. Nyt sulla on vielä hyvin raksaa. Sulla on kaikki käppi paitsi metalli. Sulla joku pari sooloa. No. Ja tähän. Moldova. Siihen alas. Nice. Oot hyvis. Nice. Sun pitää mennä. Shokava. No. Buildava. Juisa. Nice. Pikaksa ulos. Builda. 2v1. Ei kun 1v1. Solo Finu. Kaikki on solo. Vedä vaan Jukka. Vedä Jukka. Nice. Se on ihan hyvis. Käppipuut. Nice. Boksi vaan siihen. Ja fightaa. Fightia. No, ihan tasan yksi sopa. Noni, tapas se on fightil. No. Vissiin. Ainakin on hyviä. Joku, ei oo se. Joo. Oiskos voittiin päästä? Orvididäs! Yksi kuoli, Venä, mä rullaan sun luo. En rullaakaan. Mä rannin taas tän vuoren päältä. Orvididäs! Sä oot ammumaan sen vuoren päältä niinku hirveä läski. Tuolla vihui sitten tossa. Tai ei tossa, mutta on tuolla. Joo, mä ammutaan ilmaa. Joo. No niin, 25. 20.
20. Joo. Yksi kränkkää haitti. Mä oon haitis, mulla haitti. Ei päässyt ylös. Lensi tonne alas. 14. Toi joku max. Joo. Ei, mutta mä pelottaa tää yksi lurkka. Mä shokaan. 16. Varattu yksi ränni. Neljäkyt. Joo. Oo. No mun päällä. Mä pystyn edittämään tätä, kun mä pystyn edittämään. Miksi mä pystyn edittämään tota? Mikä se on sun? Mä en pysty edittämään tota. No on ihan Paljon sulla oli kommo? Halo? Mä en kuulu vilkas, mulla tähän bugaa toi ääni koko ajan. 13, okei. Meneekö vaan Kiianna? No Kiiannako ja mut. Joona mun päällä. En mä voi niinku tehdä mitään. Yksi tulee mun päältä ja yksi on mun seinällä. Niinku mä en pysty tekemään mitään. Mm. Mm. Joo. Tonne on hirveet.